Tervetuloa Jukan keittiöön. Tänään opettelemme nylkemään ahven. Tämä ahven on metsästetty Öllrijärvestä saunareissun yhteydessä ja sen hinta on 69 euroa. Sisältää valtion kalastuksenhoitomaksun vuodelle 2016 ja kirjolohitriplan 30 euron perhelupamaksun yhdelle vuorokaudelle, joka ei tuottanut tulosta noin 3 tunnin kalastuksen aikana. Paitsi tietenkin se kirjolohi, mikä saatiin siltä pojalta, mikä sai 3 kirjolohta siinä viereisellä paikalla. Säälistä. Elikkä viillot hupsista keikkaa. Viillot molemmin puolin selkäevää. Sen jälkeen peukalolla työnnetään. Ja sitten voi lopuksi repiä. Nyt on sitä vasemman käy hommia, pitäisikö vaihtaa kuitenkin toisin. Kala ei ole enää elossa. Ja sitten voi tässä vähän helpottaa. Selkäranka poikki. Se ehkä meni näin. Sitten otetaan tukeva ote. Noin. Takki läks. Selkeävät lähtee, auta pyrstystä, lähtee paremmin. No. Der Ahven.